Tervetuloa kanavalle. Mulla on täällä pieni koeajo menossa, eli tässä on taustalla Kia Niro, jota olen tuolta länsiautosta hakenut koeajattavaksi. Katsotaan vähän, minkälainen härveli hän on kaiken kaikkiaan. Are you listening? Tumman harmaa auto. Siinä on tää keula saattaa jotakuta hämmentää näissä vanhemmissa malleissa. On tää tämmönen erikoinen keulakoriste, jossa on ollut jäähdytyssäleikkö ilmeisesti enemmän. Ja siellä on projektiovalot. Ja tää on tumman harmaa auto. Hyvin tommonen siistin näköinen kärry kaiken kaikkiaan. Eco Electric lukee siinä, eli täyssähköautosta on kysymys. Pikkusen on tuossa jo kuraseksi tullut, kun on ajanut vähän rapasilla teillä, metallihottoväriä ja niin edelleen. Sisältä niin toi 360 kamera päälle ajaessa, niin kerron vähän, mitä mä löydän sieltä ja miksi tämmöiset autot on kauhean suosittuja nyt. Mitäs täältä sisältä sitten löytyy? Siinä on toi kojetaulun näyttö, sitten on toi keskinäyttö, jota tietysti pystyy sitten eri tavoilla valitsemaan. Siellä on setupista löytyy tommoset jutut. Ja näissä aika useasti on sähkösäätöiset istuimet, että saa noita ääniä pois ja päälle ja kaistalapitoavustuksia ja vastaavia. Ja sitten näissä täällä ratissa on ihan kattavat napit säätämisiin. Sitten tuossa keskikonsolissa on tämä varsinainen ajomoodisysteemi ja siellä on USB-latausta ja niin edelleen. Ja JBL:n kaiuttimet näissä on melkein aina. Tällainen siisti peli kaiken kaikkiaan. Tii vielä sanomaan, että tässä on tällainen lokero. Ja lokerossa on sitten jotain liitäntäjuttuja. Siellä on ilmeisesti yksi USB-liitin ja sitten tässä on juomapullopaikat, jotka saa sitten vielä tällä käännettyä tähän esille tarvittaessa. Saa sinne oikeasti sen juomapullon asetettua. Eli tämmönen kiva pieni yksityiskohta. Tai jotain pois päältä. Tuossa otetaan uudelleen toi. Eli tässä on mediapuoli, niin siellä on tämmönen nappi kuin luonnon äänet. Muun muassa kaupunki aamuhämärissä. Ulkoavaruuden ääniä. Aika pelottavan oloinen osittain. Sadepäivä. Hetki meditointia. Lämmin takka tuli. Katsotaan, onko siellä muuta vielä. Purjelaiva. Aha, siellä on vähän aaltoja. Eläväinen metsä. Panna se kiinni. Tuosta voidaan laittaa kartta päälle ja sitten siellä oli paljon muitakin ominaisuuksia, mutta oikeasti käynnistetty. Auto on nyt käynnistetty, eli tuosta on poveri pantu päälle ja täällä on sitten peruutushomma. Tulee peruutushommat päälle, eli näkyy tuonne taakse
ihan kivasti ja sitten vaihdetaan drive-moodille ja lähdetään ajamaan ja katsotaan, millainen tämä kärry oikein on. Kaiken kaikkiaan tosi kivalta vaikuttaa. Vaikuttaa kaiken kaikkiaan. Tämä ei ole sillä lailla luksusauto, vaan semmoinen kansan luksus ehkä tietyllä tavalla. Eli äänet on kohtalaisen hyvä. Tässä on muuten siis Michelinin X-Ice kitkarenkaat päällä tai alla siis. Ja ei näissä muistaakseni ollut eroa siihen, että oliko nastat vai niin. Ja täällä taustalla kuuluu semmoinen ääni, kun on VESS, eli VESS, eli Vehicle Electric Sound System, joka hiljaisissa nopeuksissa ja nappi erikseen, mistä sen saa pois päältä, jos se rupeaa ärsyttämään. Ja se on pakollinen nappi EU:n vai USA:n vai jonkun määräysten mukaan. Siirrytään tästä moottoritieajoon ja katsotaan, minkälaiset mekkalat tulee moottoritiellä. Aika hyvä kiihtyvyys. Tää vetäsee 7,8 sekuntiin 0-100. Eli ihan kohtuullinen kiihtyvyys.